Näyttääkö puolisosi samalta kuin tavatessanne vai ovatko rakkautenne vuosirenkaat pyöristäneet hänet pullukaksi? Tässä ohjelmassa seurataan pariskuntia, jotka yrittävät yhdessä karistaa pullahtaneen kumppanin ylimääräiset kilot. Oma puoliso ryhtyy armaansa henkilökohtaiseksi valmentajaksi, jonka tavoitteena on piiskata rakas takaisin rantakuntoon. Miltä tuntuu? Pahalta. Et nyt kun asialle voi tehdä vielä jotain, niin nyt se kannattaa tehdä ilman muuta. Parien apuna toimii yli 10-vuotisen uran kehon ja mielen valmentajana tehnyt personal trainer Jenni Levävaara. Urheilusaavutuksiin kuuluvat muun muassa fitnesskisojen Euroopan mestaruus sekä MM-hopea. Jenni ei anna pareille tuumaakaan armoa, mutta motto on kannustava. Tuloksia syntyy vain tekojen kautta. Ja parhaimmat tulokset saavuttaa, kun tekojen taustalla on palava halu sekä intohimo. Pareilla on 7 viikkoa aikaa onnistua tavoitteessaan. Näistä 5 ensimmäistä pullukka hikoilee rakkaan puolisonsa komennuksessa. Valmentajan vastuulla on, että kumppani syö ja treenaa oikein. 2 viimeistä viikkoa pullukka viettää yksin treenileirillä. Jos kilot karisevat, voi pari voittaa jopa 10 000 euroa. Mä en rupee tällaisen. Ei mulla on niin pitkä jalka. Mä vois syödä suklaata surua.